nyt tehdään tällainen unboxausvideo tuossa. Tässä on tällainen lämmitin, minkä mä hommasin tuossa ostin tuota Julasta. Tämä oli edullinen 20, vaan 19,90 tämä maksoo. Katsotaan, minkälainen lämmitin täältä paljastuu. Tuli tällainen paketti muovis sisällä. Nyt se sieltä näkyy tällainen pieni 2 kW lämmitin. Voi olla ihan sopiva laittaa mihinkä vaan. Ulko- ja sisäkäyttöä tässä muun muassa oli. No joo, nyt sitten ensi testi. Kokeillaan laittaa tämä seinä. No joo, hän lähti puhaltamaan. Ja tosi mukava lämmintä tulo heti. Joo, tämähän oli varmaan ihan hyvä ostos. Joo, siinä se on. Anslut-niminen lämmitin, 2 kW lämmit ja tosi lämmintä pukkas heti saman tien. Tämä oli edullinen lämmitin tuolta Julasta. No joo, nyt se taas tuulettaa. Tuuletta oli, että pitää panna maksimille tuo ennen kuin sen sammuttaa, jota pari minuuttia pitää tuulusta päällä. Nyt tää tullut on tästä viiliä ilmaan nyt täältä. Nyt se pitää vaan panna power 0. Näin ja sitten vaan pissitulppu otetaan pois seinästä. Se on siinä.